Kaikilla on kiire. Kaikilla on kiire, ei mihinkään. Tai sitten jonnekin. Aion nyt toteuttaa pitkäkypsyneen ideani ja Jäädyttää itseni. tämän kiireen keskelle. Tämä on hiljaisen ihmisen hiljainen mielenosoitus. Ootko halvaantunut? Tämä on mielenosoitus. Raavittaako selkää? Eikö sä taju? Haluaisit sä, että mä raavin? Lähde menee. Matkalla kotiin tiesin tehneeni jotain suurta, tekemättä mitään. Se on medianomin velvollisuus. Se on medianomin paradoksi.